Joo, Itu ja saunasauruskin on täällä jossain. Ja tuttu ja tai tutun näköinen malli, mutta materiaali, joo, on kotimaista lampaanvillaa. Mutta nämä on Isokummulta, Isokummun Kehräämältä ja Suomen lampaanvillasta mä oon nämä käsin huovuttanut. Eli saunahan on se mallin nimi, joka sulle tietty tuli mieleen. Ja totta. Mutta näillä on nimenä Isokummun sauna. Eli Satu Saunahattu. Isokummun sauna. No niin. Vanha korona siellä kutitti. Ja tässä tämä eläinpinta on ihan tarkoituksella. Eli luonnon musta, jossa oli luonnon ruskeeta. Saattaa olla, kai on harmastakin siellä elävöittämässä. Pintaa tarkoituksella laitettu silleensä. Ja harmi, sun täytyy tilata tämmönen, että sä tunnet tän, miltä tää tuntuu kädessä ja päässä tietenkin. Mut nää on niin kun lähtökohtaisesti L-kokoisia, mutta samalla lailla kuin aikaisemmin, niin reunaa kääntämällä edestä tai takaa, niin saadaan koko pienemmäksi. Ja mitä enemmän sitä kääntää, niin sen pienemmäksi se tulee. Ja ainoa saunahatun tunnistaa siitä, että se on käsihuovutettu. Ja sen reunaa, tätä jolle ikä tuota on huovutettu, niin se reunaa voi ihan vapaasti leikata. Se ei lähde purkaantua. Tämmönen. Jatketaan kohta. Toisella jutulla. Lähes toisella jutulla. Itu ja saunasaurus. Kiittää kun varttaa. Voi voi. Bye bye.